Moi Helena. Moikka! Mikä sun työssä on haastavinta? Siis mitä? Oota nyt työmatka. Mikä sun työssä on haastavinta? Siis mikä ulos? Ei kun sisään. Ei kun oma asia. Haastavinta vai? Niin. Muu syy. Okei. Käydäänpäs täällä koulutusosastolla kysymässä, että mikä heidän työssä on haastavinta. Satu. Moikka. Moi. Mikä sun työssä on haastavinta? No, tää on kyllä tää mun sähköpöytä, niin tää on vähän niinku vaikee. Ai joo. Kato nyt kun mä oon tässä, mä seison näin, sit mä aloin istua. Joo. Sit musta ei näyttää pää ja Oho. sit tätä pitää säätää. Joo. Näin, nyt tää on ihan niinku pilalla koko pöytä. Tää on ihan niinku tyhmää. Mites kun sä nouset taas seisomaan, niin mitä sit käy? Sit mä olen näin. Täällä majailee meidän kaikkien alojen erityisasiantuntija Satu Suihkonen, jolla varmasti on haasteita sen työtehtävissä. Moi Satu. Moi. Mikä sun työssä on haastavinta? Mitä mä voin näyttää? Jos mä menen tänne mun kalenteriin, Joo. niin näetkö mä laitan tänne aina valmiiksi nää Lidlin supertorstait ja maanantait. Okei. Mutta mulla on aina töitä silloin. Eikä. Eli se on aivan sama, miten mä yritän ennakoida, niin mä en ikinä pääse nytkin. Siellä olisi tää torkkupeitto, mutta kun mä pääsen 4 jälkeen sinne, niin siellä on enää kuin näitä russeja, siellä on sit muuta vielä. On sulla rankkaa. Tää on niinku pahin. Täällä on sitten tää meidän 3. Satu. Eli kysytäänpä Sadulta, että mikä hänen työssä on haastavinta. Moi. No moikka! Mikä sun työssä on haastavinta? No mä aina otan uuden mukin. Ja sitten mä vien niitä tuon mun pöydälle ja sitten ne kasaantuu sinne. Tai sitten mä tuon niitä tohon tiskipöydälle. Ja mä en koskaan tiskaa tiskiä. Siis se on mulla oikeesti haaste. Eikä. Onks nää kaikki nyt sun? No on, katoko, mä otan joka kerta, mä voin saman päivän aikana ottaa monta lasia ja sit mä en ikinä tiskaa. Mä en tiedä, annetaanko mulla joku varoitus tästä, kun tää on siis niin vaikea ongelma mulle. Tää on niin haastavaa. Kysytään Hannalta, mikä siinä on työssä haastavinta. Hanna! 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 No. Mikä sulla on työssä haastavinta? Siis mikä sua haastaa eniten sun työssä? Mä oon varmaan vähän